No niin, moro vaan kaikille, meikäläisen nimi on Jonttaloks ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video aina on, että mä päätin jatkaa kanavan perinnettä, joten mä en tee enää koskaan pikkukuvia videoihin, koska aloin kyllästyä tosiaan pikkukuviin ja mä päätin, että antaudun YouTubeen itse päättää pikkukuvat videoihin sitten, ja joo, en mä enää jaksa, mutta videopituudet ei tuu muuttumaan. En mä lopeta ikinä 3 minuuttiin, kuin ennen lopetin, mutta mä jatkan nyt kanavan perinnettä. Ja se pikkukuvan teko oli niin puututtavaa, mutta ei, melkein koko kuu. Tehtiin pikkukuvia, kunnes mä päätin, että ei tuu enää pikkukuvia. En mä halua enää tehdä pikkukuvia. Pääsee paljon helpommalla, kun YouTube itse valitsee jotain pikkukuvia. Pääsee paljon helpommalla, kun ei tarvi itse tehdä mitään pikkukuvia. Se vei paljon aikaa, kun tein niitä pikkukuvia, mut nyt ei tarvi enää tehdä. Mä jatkan nyt kanavan perinnettä. Mutta videopituudet saa nyt pysyä 10, 20, 30, 50 ja tunnin. Se on vaikka 2 tuntia, jos haluaa. Mut videopikkukuvia ei tuu enää. Eli näihin 3 tammikuun vlogeihin, mitä on vielä jäljellä päiviä, niin niihin ei tuu enää pikkukuvia. Eikä helmikuu, eikä maaliskuu, eikä huhti, eikä tuo. Ei koko loppukeväänä ei tuu mitään pikkukuvia. Pääsee paljon helpommalla, kun ei tarvi tehdä. Haluan olla nopea tubettaja. Mä haluan olla sellainen, että mä kuvan videon ja laitan editori ja se on siihen. En tee mitään pikkukuvia tai mitään tuommoista. Alkoi pikkuhiljaa ärsyttää ja menee hermoon, kun koko ajan oli jotain mainoksia, niin senkin takia ei tuu enää mainoksia, kun oli niin paljon, en mä tiedä, ihan sama. Tämä video taitaa olla nyt tässä sommoilla. Hyvää uutta vuotta tänne kanavalle. Tilathan mun kanavan ja pistä ilmoituskello päälle, että missä mitään videoita kannattaa tehdä. Joo, näin on. Hyvää uutta vuotta 2024. Tämä on mun ensimmäinen tämän vuoden outro. Joten hyvää uutta vuotta teille kaikille.